Ja mä ihan liian yritän vaan pitää niinku... Ja sä tunnet, että sun on niinku vaikea jäädä sinne alaseksi. Niin, sulla on ihan sama, nosta jalat pois ja pidä sun ylävartalo paikallaan. No, parempi. Ja toi on niinku se sama, jossain sun täytyy olla niinku, sä et saa olla jännittynyt, mutta lihasten täytyy olla, sun täytyy pystyä pitämään semmoista tiettyä lihasjännitettä, muuten niin sä vaan lösäytät. Ja sen jälkeen niin sä yrität tuntea tää kyynärpää. No, ja sit nosta jalat ylös. Pidä kyynärpää. Noin. Hyvä. Useimmiten, koska esteratsastajat istuu kevyessä istunnossa, niin sit kyynärpäät tulee vähän enemmän ulos. Mutta sä voit vaan koklaa kerran tässä, pistä kyynärpää ulos ja nyt yrität pistää mitään vastaan. Sä tunnet, että se on hirveän paljon vaikeampaa. Eli jos hevonen tulee vahvaksi, niin sit kannattaa laittaa kyynärpäät lähelle itteesi. Okei, nyt ajattele, että mä oon siellä kropan takana. Ja sit sä pidät sen kropan niinku paikallaan. No, hyvä, vielä. Noin. Nosta jalkoja. No. Ja silloin mä pystyn jo olemaan näin. Nyt sä voisit niinku käyttää jalkoja, eiks niin? Mut muuten niin se hevonen vaan vetää sua tänne lavan päälle. Samaten täällä nyt. Kyynärpäät. No ja irrota jalat. No, eiks niin? Hyvä. Okei, sit käyntiin. Ja nyt tehkää toi sama ihan käynnissä. Vasen kierros vaikka. Ja sulla, Roosa, varsinkin se ulkokäsi. Se ei ole se, että mä haluan, että ratsastaja vetää käden taaksepäin ja pakottaa hevosta tuollaiselle, mutta jossain niin sen hevosen täytyy hyväksyä vähän lyhyempää muotoa, ja kun se on vähän niin kuin juoksutuksessa. Te laitatte sivuohjat päälle, hevonen ehkä vetää vähän niitä sivuohjaa vasten, ja sitten se huomaa, että jos mä annan periksi, niin sitten kukaan ei vedä mua suusta. Eli tässä just tää kyynärpääharjoitus on hyvä, koska ratsastaja tuntee, koska se hevonen myötää, ja silloin hän ei saa vetää taaksepäin. Eli kun hevonen myötää, niin ei saa yrittää saada sitä vielä lyhyempään muotoon. No ja varsinkin Satu, ajattelet sitä ulkokättä. Ja ajattelet sitä, että sä katot ulospäin aina välillä. So. No ja nyt yritätte käden kanssa hidastaa, kävellä niin lyhyet käyntiaskeleet kuin te voitte. Ja jos se hevonen on pysähtymässä, niin silloin käytätte pohjetta ja sanot, että ei, mä haluan yhä edelleen käyntiä, mutta lyhyet askeleet. Mutta sitten ette purista koko ajan, vaan se jalka vaan vaikuttaa siellä silloin kun tarvii ja siinä tahdissa mitä te haluatte. No. Ja sitten kun se hevonen rentoutuu siellä, älä väistetä sitä, Satu. Anna sen kävellä suoraan. Hyvä. So. Ja ajattele melkein, että sun kädet on ne sivuohjat. Eikö niin? Nyt sä tunnet, että se kiemurtelee siellä, koska se mieluiten haluaisi kulkea pitkänä. Sitten kun sä tunnet, että se rentoutuu suusta ja kaulasta, niin silloin annat sen mennä vähän alempaa ja vähän pidempään, mutta se ei saa heti karata pitkin askeliin. So. Hyvä. Okei. Hyvä. Ja sano, että se on okei. Okei, sitten taas eteen. Noin. Elikkä tossa sä tunsit, että tuli se raja, missä sä sanoi, tää ei olekaan niin kivaa. So. Ja sä voit ihan hyvin niinku kiitä sitä silloin, kun se kulkee hiljaa. Se on ihan selvää, että se tulee niinku jossain vaiheessa sanoa, että minkä takia sä et nyt heitä niitä ohjaa pitkäksi, kun sä muutenkin heität ne. Hyvä. Hyvä. Noin. Ja sit taas, noin. Hyvä. Ja sit Roosa vähän enemmän eteen. Hyvä. Noin. Ja sit jos sä tunnet, että se yrittää pitkäksi, niin silloin sä taas otat ne lyhyet askeleet ensin. Mut nopeet askeleet. Niin että sä pidät sen saman tahdin ja suoraan. Jos se kaatuu oikealle, istu keskellä ja käytä oikea pohja. Sen täytyy vain kävellä suoraan. Noin, ja vasen pohja, jos se peppu työntyy vasemmalle. Hyvä. No, ja sit raviin molemmat. Ja sit voitte ravata ensin vähän enemmän eteen